hoitaa lapsia ja aikuisia, molempia. Jääkiekkoilija. Palomies. Eikä helikopterilentäjä. En tiedä. Ne haluaa palkkaa. Ne haluaa sitä palkkaa. Koska ne haluaa rahaa, siksi että ne sais palkkaa. Maksaa laskuja, tekee kukkakimppuja. Kaikenlaista. Tekevät töitä. Jotain töitä. En tiedä. Yrittää tehdä sitä niin kauan kun se onnistuu. En tiedä. No se on sellaista, että tekee jotain asiaa uudestaan. Siksi, että voi onnistua. No että sitten jos saa sen tehtyä, niin sitten osaa sen tehdä. Siksi että löytää tavalla. No kun silloin jo ekana joku asia ei onnistu ja sitten voikin onnistua. En tosiaankaan. No kun silloin vaan pitäisi koko ajan yrittää.